Se olisi uusi kalastuspäivä taas ja tultiin kattoo tässä vähän yhtä verkkoa ja sitten meillä on tossa pieni rysä ja iso rysä. Katsotaan nekin. 27. syyskuuta on hieno syksyinen keli täällä. Aivan upea. Kattokaahan tätä. Irrotellaan siinä kaiteita, niin saadaan rysä siirrettyä toiseen paikkaan. Tuossa on viime vuoden merkkejä, ne otetaan pois. Mennään siirtää sitä rysää tuolla ja tuossa mennessä niin pudotetaan sitten noi muikkuverkotkin pyyntiin. Vai mitä? Joo, meillä on tänään aika monta projektia tässä. Kaasajaan nämä vehkeet tästä siihen kuntoon, että päästään lähteen, kun tässä tarvii niitä muikkuverkkojuttuja viritellä. Ja näissä on aina oma hommansa ennen kuin pääsee liikenteeseen. Niin no. Kuinka paljon laitetaan noita muikkuverkkoja nyt sitten? Nyt me ei laiteta kuin 4 verkkoa, että nyt lähdetään sillä vähän niin kuin koekalastusmielessä. Joo. Katsotaan, mitä tuolta tulee. Lähdetään vähän kevyemmillä vehkeillä muutenkin, että ne on sitten helppo siirtää. Että... Niin, jos ei tuu. Niin. Niin eilen tuossa vähän luotailtiin, niin tuossa lähempi paikka, niin siinä ei näyttänyt olevan muikkua. Joo. Niin vie vähän tuonne kauemmas nyt sitten. Tyhjältä näytti. Vien tuonne 60 metrin huntin päälle. Joo. Et siellä on muikkua, jos nyt yleensäkään on muikkua. Se on vähän, sekin on nyt vähän myöhässä se muikku varmaan sillä, että se ei vielä ole ihan sillä parveentunut. No ei se nyt tähän aikaan niin kauheasti ole vielä parveentunut, mutta parveentuu hiljalleen. Joo. Ja kyllä sitä rupeaa saamaan, mutta siihen tarvitaan vähän nyt tuuria, ketä osutaan kohdalle. Kyllä. Tässä on 8 merkkiä ja meillä on 4 verkkoa ja niissä on kaiken lisäksi 2 on vaan 3 metristä. Meille riittäisi 6 merkkiä, mutta pannaan 8, kun meillä näitä on. Että mä laitan aina vähän ylitä, niin ei ole ainakaan jää alite. Niin. Eikö se ole parempi niin? On. Joo. Kun se on kuitenkin, niin kun näitä merkkiä ostaa vähän reilummin, niin vaikkei niitä kaikkia käytäkään, en minäkään niitä käytä. Mulla on aina ylimääräisiä merkkiä. Mutta se menee niin hyvään tarkoitukseen, kun se tulee takaisin tänne järveen se tavara. Niin. Siellä on sit mitä pyytää, niin jos sä nyt pistät muutaman kympi enempi näihin, niin ihan se ja sama. Niinpä. Niin. Jättää muutaman Coca-Cola juomatta, niin kato se on siinä. Sitä rysää ruvetaan siirtämään, niin laitettiin tommonen väätylevy tohon, millä suojattiin vähän että ei ota se rysää sitten kiinni joka koloon tossa, niin otettiin kaiteet irti ja lyötiin toi väätylevy tohon. Se tulee ihan ruuvilla. Sä teet just niin kuin ei pitäisi lyödä vyyhellessä. Tiedätkö miksi? Äläs nyt. Älä häiritse. Tossa on 20 ja otetaan siihen vielä pari metriä ylimääräistä. No niin. Kyllä riittää. Jos toinen laskee, niin ei pidä mennä hölisessä. Älä hölötä. Älä sinä honota, vaikka minä honotan. Vaikkahan toinen tekisi kuinka väärin, niin silloin ollaan hiljaa. Enkö minä ole sinulle neuvoja antanut, että älä vyyhtee. Veä kasvo. No, tässä nyt nopeus oli se juttu.
Nopeus oli. Sitten kun se on vyyhessä ja se on solmussa, niin... No kyllähän se tonne voi laittaa miten tykkää, mä nyt vaan laskisin. No, ei siinä mitään. Että nyt riittää narussa mitta. Että niin paljon vettä ei ole tuossa meidän selällä, että loppus narusta mitta. Joo. Kyllä siinä syvääkin on, mutta ei ole 70 metriä. Mikähän se on syvin kohta Päijänteessä, en muista. Se on ristiselällä, se on, oliko se nyt 93 metriä, siitä vähän kiistellään. Joku väittää, että on vähän syvempääkin, mutta en minä tiedä. Joo. Kyllä on taas tavaraa venettään. Nyt ollaan hyvällä paikalla. Laitan nämä muikkuverkot tähän. Ja ainakin tässä on vettä tarpeeksi. 60 metriä. Ja jonkun verran näkyy muikkuja. Joo. Ja sitten lähti ankkuri. Sinne molska. Siellä sitä näkyy kaiussa vähän muikkuparvia. Niin tää muikun koko on, viime vuonnahan se oli aika pientä ja se on pikkusen kasvanut, mutta ei kauheasti. Niin. Mä laitan tänne 16 millin verkkoa ja 15 millin verkkoa. Tai mulla on 1,15 ja 3,16. Mä olettaisin, että me siihen tarttuu. 17 ei voi laittaa sen takia, että siitä tuskin saa paljon mitään. Sen mä pilveen. Tuli kauhea möykky, kato tuo. Niin, toivottavasti ei ala satamaan niin kuin eilen. Ei tuo sada varmaan. Ei, kun ei se nosta edes tuulta. Pannaan tohon pytty ja mulla on narut täällä nyt. Tää vesihän on 18, eikö ookin? 18,3. Joo. Niin mulla on nämä narut täällä, niin mulla on tuommoista noin 17-18 metriä mulla on naru. Eli se on se meidän sen kaavan mukaan. Otetaanpas tuosta välipytty. Eli mä laitan jokaiseen verkon väliin tai yhden pytyn eli 30 metrin väliin. Sitten me jysähytetään tuo vaan järveen. Ei ollut lenkki jalassa, että olisi lähtenyt mukaan. Se on siellä. Se on siellä. Tää linja näyttää aika hyvältä ja tuo kyllä kerii tosta ton. Pytyn narun tosta. Kun se niin vaan nyt vajoo enemmän. Vajoo, joo. Se on toi kuiva verkko, niin se kestää jonkun aikaa, että se tonne menee. Ja... Nyt tultiin tähän rysälle ja ensin tosiaan katsotaan, ettei pussissa ole kaloja ennen kuin ruvetaan ottaa sitä ylös tuolta. Joo. Katsoma niin, ettei sitten jää sinne. Ne on vähän hankala tuossa ottaa pois sitten, kun jos tää otetaan ylös ja jos siellä jotakin on, niin helpompi katsoa nyt se. Joo, sieltä tuli pussi. Ja tyhjä. Tyhjä pussi. Joo. Elikkä on ihan niin kuin aiheellista vaihtaa paikka. Kyllä. Ootko tästä jonkun kuhan saanut? Oon mä tästä jonkun kuhan saanut ja
Joku siika oli, kato silloin. Katoppa kun toi piti heittää jo ajat sitten tonne, mutta unohinpa sen tuossa. No heitetään. Ja jokunen siika, jokunen ahve, jokunen kuha, mutta aika heikosti tää, että ei tässä rysään paikka kyllä ole. Mutta tää pitää ruveta vaan haiskelemaan. Joo, tää on se suuaukon levittäjä, tämä tanko. Joo. Kuinka pitkä tanko? Tää on 7 metriä. Oho. Se on aika muu. Oho. Eikö oo simppeli? Aika jännät paikat. Eikö oo aika simppeli? Uhuh. Ei muuta kuin pieleen. Toivottavasti ei. se tarttuu vaan välillä vähän tuohon, mutta ei se mitään. Nyt lähti hanhet lentoon tulta. Kato. Se lähtee joutsen lähtee ajaa niitä. Joutsen lähti. Kato. Se Joo. antaa niille kyytiä. Joo. Tulitte muuten väärään paikkaan. Ei, nyt veto. Oho, veto. Joo, täällä on hurjia tapahtumia. Tää Taistelutanner. on niin Ice Cage. Niin. Ice Cage Taistelutanner. täällä. Päijänteen Ice Cage. Joo. Kato, yksi joutsen antoi 10. Eikö se ole se sama joutsen, mikä kyöräsi ne 2? Ei, pois, hei, nyt tapahtuu jotain. Joo. Jos tää menee moottoriin, niin sittenhän on semmonen juttu, että Ei käynyt. myös aja pois sitä. Ei käynyt mitään. Mä ajattelin, että miten se voi yhtäkkiä muuttaa suuntaan. Ei kun vahingossa meni. Kyllä mun pitää kuvatakin. Joo, mutta kahva on aina vaan taaksepäin. Juu. Noi häiritsi noi linnut. Niin on. Niin kato ettei se ole se sama joutsen, mikä kyöräsi sen pariskunnankin tuolla aikaisemmin. Ei, se jäi tonne se joutsen. Kuule älä sano. Olisiko se niin aggressiivinen? Niin, se kyörää kaikki täältä. Jaa. Voihan se, mistä sitä tietää? Pitäisikö jonkun pitäisi näyttää sille. Täällä on nyt kaikkia paikkoja täällä vielä. Oo, kyllä se löytää vielä Vertaisensa. tasaväkisen kilpailijan, kun Tai sitten ei. Se on niin kova jätkä. se kuuluu. Tai nainen, en tiedä kumpi se on. Kyllä varmaan urothan noita vissiin vähän enemmän. Se todennäköisesti se on uros. No niin. Todennäköisesti. Paikka on muuten justiin varmaan tässä. Joo, tää menee oikein hyvin, kun mä saajan tää aita tänne vaan menemään. Joo, mä säikähin, että ei kai me mennä tähän aitaan. Meinas käydä kyllä köplästi. No, joo, tässä on liian monta liikkuvaa osaa. Mutta tää on aika helppoa laskea. Oh, Mutta kannattaa mennä vaan. sinne vaan. Sitten kohta ollaan varmaan solmussa, kun mä näen sen. Se on moottorissa tuolla 1000 solmussa. Moottori ei veetä, se vede pidetään niin kaukana se perä siellä. Nyt täytyy mennä hiljaa vaan, hiljaa. Joo. Vauhtia ei saa olla. Joo. Kato, kun tässä joutuu, ei riitä käjet. Ai. Se vähän ottaa noihin tappeihin kiinni, mutta joo, tämä tästä. Noin. Onko se niinkö siinä? Se on siinä. Onni. Kyllä se vaan onnistui, vaikka jouduttiin vähän vastaseen jopa viemään sitä. Joo. Mutta Koneella kun vetelin. Niin, koneella kun veti, mutta että tämä nyt ei ollut tämä laskeminen ei ollut niinku ihanne keli siinä mielessä, että jos olisi vedetty suoraan tonne myötäseen, niin sehän olisi muuta kuin antanut mennä vaan. Niin. Ei se olisi tarvinnut konettakaan. Ei. Mutta se on nyt siellä pyynnissä ja
Toivottavasti se nyt on paremmassa paikassa. Se olisi taas uusi päivä ja tultiin vaihtaa yhteen verkkojataan niin parempi verkko ahvenelle. Ja sitten pistetään siihen jatan perään vielä sitten vähän isommalle kalalle verkkoa lisää. Tästä se taas päivä lähtee. Päivä lähtee aina hienosti käyntiin, kun pääsee kalalle. On muuten hieno päivä. Aamulla oli komeet usvat tässä. Joo. Ei ei ole sateita luvannut tälle päivälle ja auringon paistetta. Niin, ja tuultakaan ei ole kuin metri, maks 2. Joo. Niin täällä on aivan... Nyt olisi hieno päivä, vaikka lähtee uisteleenkin, mutta vissiin tänään on vähän muuta ohjelmaa. Niin. Joo, me lähdetään mustikkamettään, niin vähän talveksi kerään mustikoita. Saa talvellakin vitamiinit sieltä sitten. Vitamiini ja proteiini seuraksi. Niin. Eikö? Joo, tästä protskut ja metästä vitamiinit. Täällähän on heti kato kalaa täällä. Kaatoppas. Täällä on tämmönen 600 gramman lahna. Joo, nyt ollaan tässä muikkuverkoilla. Saa nähdä, tuleeko yhtään muikkuja vai onko ne ihan väärässä paikassa nämä verkot. Kato, muikku. Muikku on verkossa. Ei jääty ilman muikkua. Tätä onko ainut, se on sitten eri juttu. Joo. No mutta se todistaa, että tässä on muikkuja kyllä. No ainakin yksi muikku oli. Ei ole isoja nämä muikut. Joo. Toinen muikku siellä. Ei. Ai että. Tässä rupeaa näyttämään saalis aivan hurjalta. Oh. 3. muikku. No niin, sieltähän niitä Kato, tulee. meillähän on kohta kuule ruokakalat. Oh. Sian samankokoista, kato. Oh, tommoista pientä. Niin. Kato, taas tuli muikkua. No, pirtsakoita on. Oh. Ja taas tuli muikkua. Kuule, Pannullinen tuli muikkuja nyt. Mutta sitten vaan täytyy piensilmäisempää verkkoa laittaa. Alkaisi paremmin tarttumaan. Paikka voi olla ihan ok. Verkot väärät tällä kertaa. niin. Sitä pitää aina tutkia näitä hommia. Eilen vaihdettiin sitä rysän paikkaa, niin tultiin nyt vielä kattoo tässä kotimatkalla, että oisko sinne tullut jotakin ja katsotaan vähän, että onko suuaukko suurin piirtein oikeassa syvyydessä Niin ja asennossa. ja asennossa. Ja muutenkin rysä niin päin kuin pitää, ettei se on nurin päin. Niin. On täällä kala. Onko? On täällä kala. Täällähän on kuhaakin, hyvänä. Ja lahnoja ja haukioja. No niin. On täällä kalaa. Hyvä, kun heti laittaa oikeaan paikkaan. Hoho, onpas muuten paina. Huhhuh. Miten se noin painaa? Mä en syönyt tänä aamuna kaurapuuroa, kato. Joo. Se painaa toi tuuli, kato. Niin. Mutta tämähän oli ihan positiivinen yllätys kuule, että katos, Kato. tämmöset kalat sai. Siellä on, onko siellä lahna, hauki, Täällä on 2 lahnaa, hauki ja kuha. kuha. Ihan otettava kuha. Alle vuorokausi. Niin. No tämähän on ihan mahtisaalis meille. Niin rysästä. Niin, avataanko tuoni? Joo, verestellään. Ja
Niin. Tapettaa. Tämähän on enemmän hetkinen. Älä nyt molskauta. Älä molskaa. Ihtees sinne. Kohta oot ihtekin rysässä. Niin. On Sitten onkin ihmettelemistä. mä saisin tän piettyä täällä. Nyt loppuu multa kädet. Pitääks mu ottaa hanskaa koiraa vai? Ei mitään, kato mä pistän jalan tohon noin. No niin. Kato kun ihmisellä on jalatkin olemassa. Niin. Mä ootan, että mä saan niitä isoja ahvenia tästä. Niin, ahvene tässä ei ollut mitä varten tää tähän laitettiin, Niin. mutta kaikkea muuta siellä olikin siellä. Niin, muuta merkkiä on. Joo, ei se mitään. Vielä kun sais köntystä on jalakset. Mutta, Ilman, ettei revää. niin. Nyt se taisi jo revähti. No, Se on siihen. me vuotetaan se takas. Sehän osoittaa sitä, että niin suuaukko on ainakin hyvin. Joo. Levällään niin kuin pitää. Se oli oikein hyvä saalis rysästä kuule. Vuorokaudessa. Ihan yllätyttiin. Hieno homma. Niin. Voi sanoa, että nyt saatiin vuorokaudessa yhtä paljon kuin saatiin tuolta viikossa. Niin, vanhasta paikasta. Vanhasta paikassa, niin, niin se nyt saatiin vuorokaudessa. Joo. Hyvä. Jos ei tästä vaikka paranis. Kyllä. Avot. Tiedän, vaikka meistä tulisi rysäpyytäjiä, kun No sitä justaan niin. hankitaan lisää rysiä. Joo. Vaihdettiin eilen ne ahvenverkot, niin heti sieltä saalista tuli ahventa. Ja tässä on tämmöistä 2,5 saramma Joo. ahventa hettussa pari kappaletta. Tää on vielä matala verkko kaiken lisäksi. Tää ei ole kuin... Tää verkko ei taida olla kuin 1,4. Joo. Mutta tässä liikkuu tähän aikaan ahventa. Täältä tulee lisää. Kato. Joo. Aika komeita ahvenia. Nyt ruvetaan olla jo lähellä 0,5 kiloa. Joo. Mötkylöitä. Niin. Vanhoja risasia verkkoja vielä kaiken lisäksi, mutta aina ne vaan pyytää. Hyvin tulee ahventa. Joo. Joo, hyvä. Kyllä siellä Kaijussa näkyykin paljon ahventa, kun tuossa ennen kuin laitettiin nämä verkot. Niin joo. Siellä oli kunnon parvia tuolla. Että... Joo. Kyllä siitä tietää, että siellä jotakin on. Kyllä, kuhina kävi siellä. Joo. Aika komea mötkö tuleekin. Jaha. Kato. Täällä on taas tämmönen Joo. reippaasti 300 gramma Kyllä. ahven. Näitä on jo monta. Tää on 5-vitosessa. Ahven ja kuha. Niin. Joo. Ihan on hyvä kuha ja Joo. mitenkä se tuo ahven on tuohon osunut? En tiedä. Ja kuha mennyt sitä ahventa sinne syömään. Niin. Kato, tää on syvemmällä täällä. Tämähän on jo nyt jo toistakymmentä metriä pitkästi. Niin täältä kuule tulee 5-vitosella tulee ahvenia. Joo. Tässä on jo tusina, kun tämä otan tästä. Joo. Tämä yllätti kyllä nyt oikein. Positiivisesti. Niin. En olisi uskonut tämmöiseen määrään. Mä olin laittavinaan tähän 5-vitosen, mä olin laittanut 40. Laittanut 40. No Niin, mä rupesin jo ihmettelemään, että ei voi olla totta. sillä sinä sitä ahventakin on. Niin. Ei voi olla totta, että 5-vitosessa on ahventa nyt. Joo. Tää onkin 40. Nyt vasta huomasin. Joo. No kerranko sitä nyt ihminen erehtyy? No kato sä, mikä määrä on ahvenia. Niin. Kato. Joo. Täällä tulee 4 ihan, ei kun 5. Niin tuollakin Ja tuolla on siellä vielä. 6. Joo. Tämähän on ihan putkenaan, kato ahvenia. Tuolla, kato. Ihan kato. Ihan järkyttävä määrä. Ja Ai vielä tuolla tulee lisää. Tuossa on 10 yhdessä kasassa. Ei voi olla totta. Ja meillä on hyvin pakissakin niitä. Siis näitähän on ihan järkyttävä määrä. Sitä vaan tulee ja tulee sieltä. Niin. Ei tässä ole enää mitään järkeä tässä. Meillä on kohta hommassa. pakki jotain. Me ollaan ensimmäisellä jatalla, että
ei tämmöiseen suoneen ihan kovin useasti osu muuten. Täällä on niin kauheasti niitä ahvenia. Joo. Näitä on ihan tolkusti. Ihan tolkuttomasti. Elikkä meillä laitettiin 5-vitosten tilalle. Tähän tuli niin kuin 40-vuotiaita nyt niin kuin 2 tuplaa mitaltaan. Mm. Ja sitten meillä on täällä vielä tää 5-vitonen täällä päässä. Kun mä tuossa rupesin jo vähän niin kuin miettiä, että miten me täällä laitettiin. Niin, eli 5-vitonen on siellä kuitenkin. On täällä, mutta se on täällä ihan täällä päässä. Tää laitettiin tänne syvälle. Joo. Eli noi on kuitenkin aika matalassa. Noihan on niin kuin 10 metri veessä Joo, ja vähän allekin. kyllä. Mutta paljon on kyllä. Meillä on pakki melkein täynnä tätä ahventa täällä. Joo, kyllä nyt tuli ihan ennätysmäärä ahvenia kyllä, että Joo. ei tämmöisiä. Niin joskus keväällä niin niitä voi saada. Mutta ei tähän aikaan, niin kyllä täytyy sanoa, että on hirvittävä määrä ahvenia. Siinä on. Montako niitä on? Lasketaan, mutta kyllä siinä useampi kilo niitä on. Oh. Kato, kun on niin komeita ahventa kuin on tommosta, niin 0,5 kiloa ahventa, niin kyllä niistä kuule karttu. Kyllä. 45 ja 46. Kyllä täytyy sanoa, että en ole ikinä saanut näin isoa määrää. Joo. En ikinä. Mä oon saanut kyllä tuohon liki 40, mä oon saanut keväällä joskus parhaimmillaan. Ja ihan tosta samasta paikasta. Joo. Mutta kyllä tää nyt meni kyllä ihan yli ymmärryksen tämä homma. Ihan suoraan sanottuna. Hieno. 46 kappaletta. Ja jos niiden keskipaino on 300 grammaa, niin laske paljonko se tekee. Niin. Paljon. Paljonko on 4 kertaa 3? 12. Voisiko olla 12 kiloa? Mm. Täh? Niin. Voisiko olla? Siinä on toistakymmentä kiloa joka tapauksessa ja 120 metriä vaan verkkoa. Joo. Ja siellä oli matalassa päässä oli 2,4 korkea ensimmäinen. Sitten oli 3 metriä korkea toinen. 5 metriä korkea oli kolmas, mikä oli 60 pitkä. Nämä 2 ensimmäistä oli lyhempiä. Joo. Niin onhan se ihan tolkuton määrä. Oh. Siinä on meidän saalis. Ekasta jatasta. Sitten lähdetään vielä muille muikkuverkoille ja rysä ja Rapumerrat ja... Mutta sieltä nyt ei tämmöisiä saalitettu, sen voi niin melkein sanoa, että syön hatullisen ahvenia, kuule, jos niin sieltä tämmöiset saalit tulee. raakana. Raakana en syö. Mutta nyt minä vien tästä Kallelle tuliaisia vähäsen, niin mä viiään matkalla Kallellekin. Näitä on meille nyt aivan liikaa. Joo. Mm. Hyvä. Okei. Okay. Niin, täällä on tämmönen vähän pilvinen, tämmönen utunen keli. Pilvet on alalla. Pikkusen ehkä usvaakin, mutta hyvin vähän. Eli aivan makea kelihän täällä on olla. Kuha on liikkunut nyt viimeisen viikon aikana aika hyvin. On tullut komeata kuhaa. Että olisi mahdollisuus jopa saada tänäänkin vähän lisää. Pian se nähdään. Sieltä tulee rysää sitten. Tää on tää pienempi rysä meillä. Joo, tälle ei ole oikein vielä löydetty semmoista paikkaa. Joo. Että tää on kyllä ihan tyhjä. Nyt ollaan sitten isolla rysällä. Täällä voi sitten jotain kalaa ollakin, että... Ainakin tässä on saatu, että on tästä tullut jokunen kuha ja lahnoja totta kai. Ja on tässä semmonen aika komia haukikin yksi päivä. Joo. Oliko monen kilo? Ostakko? Kyllä se on semmonen vitonen. Joo. Tuonne pussiin ne pitää saada. Noin. Nyt Siellä on pussi. Tuo mun pitäisi saada tänne. Näin. Niin.
Noniin. Nyt helpotti. Nyt helpotti jo. Ei täällä nyt mitään jättisaalista ole, mutta onhan täällä jotain. Siellähän on Siellä on lahna, auki. komio lahna. On muuten iso lahna. Toi menee savupyttyyn. Joo. Se on muuten hieno lahna. Kuhaakin siellä on. Yksi kuhaa täällä on. Joo. Otetaanpas tuohon lattialle ne, niin Joo. puutetaanpas ne nyt tuohon. On siellä ihan yksi otettava. Toi pieni kuha, ton saa varmaan päästä. Joo, tuo yksi on alamittainen, se pannaan pois. Joo. Onks toi toinen kuha otettava? Toinen on ihan Joo. vittakuha, mutta Yksi toi... alamittainen, se päästään pois ja tosta varmaan toi kuha ja sitten toi lahna, niin ne on niinku otettavia. Joo. Että ei me nyt saatu 2 kalaa. Tässä on semmosia. Joo. Tuo alamittainen, tuo saa lähteä kävelee ja tuolla ei tiedä mitään eikä tuolla. Tuo Kyllä haukikin on hauella niin pieni, saat mennä kasvaa ja Joo. tuo lahna on niin pieni. Joo. Johan se nyt. Komia kato lahna. Näytäpäs sitä kameralle sitä lahnaa. Tää on pitkästi 2 kilolla. Oh, siinä on hieno. 1,5. Joo. Joo, Se tämä menee- menee savupyttyyn. Joo. Itse asiassa tämä on jo yksi ihminen minulta tilannut. Niin se on jo myyty. Niin, se halusi savulahnan, mutta mä sanoin, että sitten kun mä soohan. No niin, näytäpäs vielä se kuha sieltä niin. Tässä on kuha. Ja kuha. Joo, se on oikein hyvän kokoinen kuha. Meillä on Ihan tossa semmonen- mitta. Tää on 46 senttiä ainakin. Joo. Elikkä tää on reippaasti Reippaasti otettava. No No niin, loistava. Tässä mulla oli muikkuverkot. Tässä on vettä semmonen 45 reippaaseen 50 metriin. Tässä on semmonen pikkunen huntti. Mutta siitä tuli vähän niin heikonlaisesti niitä muikkuja, niin mä otin ne muikkuverkot pois. Ja mä laitoin tähän tilalle sitten 5-vitosta ja 60 verkkoa. Tässä on 3 60 metriä pitkää, 60 milliä, 55 milliä silmäkoko. Ja nämä on korkeita, ne on 8 metriä ja 10 metriä korkeita. Eli tässä on 90 metriä verkkoa. Ja nämä on väliveteen jätetty nyt sitten, että tässä on semmonen 10 metriä noin suurin piirtein aina jatan välissä on pytty, että se sitten pitää sen siellä 10 metrissä sen yläpaula. Eli väliveestä kuhaa olen tästä nyt sitten pyytänyt ja olen tästä toki saanutkin kuhaa. Että tässä on ollut sillä lailla, että olen saanut yhtä reisussa ja parhaalla reisulla on saanut jopa 5. Että ihan olen tyytyväinen siihen, että mitä tästä on tullut. Et siellä on kuitenkin vettä alla vielä aika paljon, kun ajatellaan, että se on 50 metriä. Ja jos tää putoo niin kuin luokillakin, kun se menee, niin ei se ole 25 metriä syvemmässä toi alapaula. Tuolla. Ja ihan toimii. Kannattaa kokeilla tämmöistäkin systeemiä tähän aikaan vuodesta, että tässä elosyyskuussa niin ihan on mahdollista saada näinkin kuhaa. Olen saanut jopa 1 siiankin tästä. No niin. Siinä ihan hämmästyin, kun siellä oli siika. Katoppa, me saadaan täältä kuha. Näköjään. Niin. Sehän Että on. kyllä se tuolla väliveessä ui sitä kalaa. Kyllä. Rauhallinen on kyllä. Oh. Ei mikään jättikala ole, Ei mutta ole kyllä kauheasti
Ihan elävä. Oh, On tää noin semmonen yksi... Ai, katoppas kun se potkii noin kohta. Se on ihan vasta mennyt. joo. On tää semmonen 1.3, 1.4. Joo. Nelonen kala, että no se on tässä vielä keskellä suuri. Ei no tulee tuolle pää tossa, mutta tää on varmaan tommosessa lähelle 20 metriä pinnasta, niin on tää kala. Ja sulla on tässä nyt siis 360 metristä eli 180 metriä. Joo, aivan. Joo, mulla ynnäpää heitti niin pahasti tossa, eli Niin. tuplataan se määrä, eli 180 metriä tässä on kaikestaan verkko. Joo. No, yksi kuha sieltä tuli tästä viimeisestä verkosta ja rysästä saatiin yksi kuha ja sitten se iso lahna sieltä. Joo. Että semmoset nyt tuli tältä päivältä nyt saalista. Niin ja sitten tuossa, mitä mä katoin tuossa noita muutama verkko, niin sieltä tuli pari kuhaa ja Joo. hauki. Eli 4 kuhaa tällä reisulla, 1 hauki, 1 lahna, että siinä ne oli meidän saaliit. Joo. Ihan jees. Joo. Ja on kyllä upea keli olla järvellä. Tällä vielä mieti syyskuun loppua ollaan tässä. Joo, ja ihan elokuun keli. Ihan elokuun keli. Kyllä. Aamu oli hieno usva, kuule oli tuolla. Kuule, ai että oli hieno lähteä rannasta. Joo, eikä nyt myrsky ei riepottele, niin kuin kesällä oltiin vähän myrässä, nyt ei myrsky riepottele. Kyllä. Mutta ei muuta kuin ensi videoon taas. Katellaan, moi. Morjes.